Voisi vähän vaikea. Näinpä näin. Noin. Mä tuun täältä kans. Täältä kans tuun ja Nyt meillä on uusi meidän postivideo. Nyt mä löysin nyt. Tästä. Postivideo. Ajatellaan vaikka täältä tästä.
Mitäs täällä on, kun kertomassa on? Täällä on sellainen. Näitä tehtävästä on tämmöinen Yasu Steel Leader with Quick Snap. Teräs, tämmöinen Steel Leader with Quick Snap, eli teräs, peruke, pikaluko, eli ei purotettu sitä. Se on 12, niin ei purotettu tota siimaa poikien. Tällainen. Sitten tässä on Spin Mudin, toivottavasti että teräs purkupa päätkö. Sitten täällä on Spin Mud merkkinen Vladepeitti, eli tämmönen, toisko näyttää, että tämmönen, eli tämmönen niinku, no, ottakaa. Ja tämmönen niinku painoviehe tai tämmönen viehe tai tämmönen niinku uistin tai mitkä tuolla tämmönen, tiedätkö, tämmönen, mikä on todettu houkuttelevan, eli toimivaksi hauelle, kuhalle ja ahvenelle, eli millä saa haukea, kuhaa ja ahventa, siis hauki, kuha, ahven, haukea, kuhaa ja ahventa. Houkuttelevan. Se voi olla sitten tehdä. Kolme kammat breikkiä oli tosta, tässä ja täällä päin. Tää koukut pystytään. Patriot Top Gear umpikela kompo 168 senttimetriä pituinen ja 0,2 paksuinen medium. Yasu teräsperuke pikalukolla 15 cm. Sitten on Spin Mud Blade Bit Hurt 5 cm. Tämä. Sitten näin. Siinä. Voin näyttää teille tässä, kun tosissaan on. Top Gear merkkinen Devotee to Fishing Patriot. Patriot on tämä merkki ja Top Gear on sitten niinku tämä mallisarja. Elikkä Patriot merkkinen Top Gear sarja mallisiin kuuluu. Umpivapa ja tässä on siima jo valmis laitettu tänne mukaan. Ei kun vaan aukas tähän tämä ja laitetaan. Siima tarvitsee löytyä. Oi täällä se onkin, kato tosta vedetään. Saadaan se siima täältä kohdillensa. Otetaan tuosta vaan tää pois. Tää on kumina. Näin. Säähtömättä. Ja täältä pois. Näin. Näin. Mutta sitten ensin laitetaan tämä kiinni tänne oikein päin, pitkä näin päin. Kuuluu tuolla tänne. Näin päin. Näin.
päivä ja sitten luo lentää syksyssä. Se on aika hyvä. Ja sitten otetaan tää siima tästä näin. Ennen kuin muuten laitetaan sitä, että toivottavasti. Noin, sinne menee se boksi. Nää voidaan laittaa tänne. Ja sitten otetaan tänne tästä tänne tämä papo. Missä nyt on täällä jossain? Tässä on tää. Täältä tämmönen yksi teräsperi. Yksi teräsperi täältä. Yksi tämmönen. Tämä pää tulee siihen, mikä kiinnitetään. Tämä ja tuu. Nämä näin. Sitten tähän päähän se solmitaan sitten se siihen. Kunhan se ensin kuotettu tuolla, kujotettu tuolla, niin se ei Noin. Ja sitten
tämä. Ja sitten tosta. Täytyy näin. Sitten taas. Ja tämä. Vaikka tuosta. Näin. Noin. Ja sitten. Tosta. Läti. Näin. Noin. Sitten vielä. Tosta läti. Sitten laitetaan vielä tosta läpi. Noin. Sitten laitetaan tänne siihen tosta vielä. Sitten. Palautetaan tuossa hetki. Sitten siinä hetki. Siinä hetken mä laitan tämän. Tämän. Tänne. Noin. Sitten. Noin. Ja pukki. Yksi. Kaksi. Kaksi. Sitten voisi tehdä tilata ihan liikaa, ettei. Ei tätä.
Sitten kun siinä... Ja vähän ottaa mutta liikaa kokkeja, niin nyt ottaa. Se on hyvä. Sitten tohon laitetaan. Tuosta. Tänään se on. Tuosta yläpäin. Yläpäin. Thank you.
laitetaan. Tästä.
siinä. Ja on, ja tossa lukee nimenomaan, että katsotaan, eikö se ole näin päin. STG, eiku SCTG, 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 56,6 tuumaa, 168 senttimetriä, siis 168 senttimetriä. Action medium lure VT 3,5-21 g. 21 kilogrammaa sitten. 21 kilogrammaa. 21 grammaa asti menee tällä hetkellä. Ihan. Mutta tämmönen tosissaan tämä on. Ja tälleen sitten että tämmönen tää on ja tosissaan on. Että näin. Että tällä sitten korostaa. Voidaan sanoa sitten tällä kohdalla sitten. Näin. Mut nähdään ensi videossa taas sitten. Moikkelis moi.